Nyt ollaan perillä täällä Rokualla. Tähän hiihtostadionin parkkiin laitettiin auto. Saatiin hyvää vinkkiä tästä. Tästä voidaan nyt lähteä sitten. Alun perin oli aikomus mennä patikoimaan, mutta toi vesisade kyllä sellaista vauhtia lähestyy, että laitetaankin pyörät alle. Sitten aletaan lähteä pyöräilemään. Just sopiva ilma. Ei ole mitään hyttysiä tässä ainakaan vielä. Täällä on kyllä tosi hiljasta. Nyt ollaan perillä täällä Pookivaarassa. Mennään käymään tuolla tornissa ehdottomasti, totta kai. Mutta jännä että täällä on tällaiset ihan kunnon tilukset. Tuo on toi torni. Siis täälläkään ei ole ketään. Ja aivan timanttista toi pyöräreitti. Siis aivan uskomattoman hienoa kyllä. Aivan täydellistä. Tässä tornin vieressä on palovartijan tupa, joka on nykyisin levähdys- ja yöpymispaikka omatoimiretkeilijöille. Ja tässä tämä palovartiotorni, joka on kunnostettu ja avoinna ympäri vuoden. Mut mä menen kyllä kiipeä tonne omalla vastuulla. On aika jyrkät noin rappuset, mutta kyllä mä siellä käyn. Jyrkät olivat tikkaat tänne nousta, enkä todellakaan suosittele korkeapaikan kammoiselle tätä kokemusta, mutta olihan täältä maisemat ihan hienot. Siirrytään tästä. Käydään katsoa, saadaanko tuossa lähellä huollot suoritettua, mutta tässä on kyllä todella hyvällä paikalla näitä mökkejä. Hienot näköalat tuonne järvellä. Tässä on tosiaan Rokuan matkaparkki. Vettä saa eurolla. Vesipisteen avaus. Sitten tuolla on Kemsan tyhjennys. WC:t ja mikäs toi viimeinen onko? Tää on jätehuone. Utajärven kunta. On kyllä hienot tilukset. Sähköpaikat. Nyt testataan, miten toimii. Ei voi vaihtaa omaa letkuani. Leikkasin lähtiessä nämä pionit tänne mukaan. Tää ensimmäinen ehkä tästä alkaa avautua. Näillä on yritetty vaikka mitä poppaskonstia, niin katsotaan kuinka näiden kanssa sitten loppujen lopuksi käy. Ihan hyvä oli tässä viettää yö, toki satoi kaatamalla vettä koko yö. Nyt vähän hiljenee, niin käydään katsoa tässä joku, oliko se Harjupolku, sen niminen reitti. Myös tuossa Rokuan kylpylähotellin yhteydessä olisi matkaparkki. Tämä Harjunpolku on merkitty sinisin merkein maastoon.
Sateisen metsän ilma tuntui kyllä vielä raikkaammalta, eikä tämä tihkusade haitannut lainkaan. Myös täällä on todella upeat taukopaikat ja hyvällä sijainnilla. Tässä hotellin taukopaikkaa ja rantaa, jotka vain hotellin vieraille. Hieno paikka rokua. Todella upeat reitit. Nyt lähdetään jatkaa tästä matkaa. Vieläkin vähän ripottelee vettä, mutta kyllä se kohta alkaa kirkastua. Lähdettiin nyt ajamaan kohti Kuusamoa. Täällä on siis todella surkea ilma. Tässä ei kyllä hirveästi ole mitään kuvattavaa, että vettä tulee koko ajan. Illaksi ehkä loppuu ja huomenna pitäisi olla hyvää, mutta eipä mitään päivitettävää kyllä tältä väliltä. Täytyy kyllä sanoa, että olin kyllä aika skeptinen näiden pioneiden suhteen, mutta tässäpä ne ehkä alkaa avautua. Nyt lähdetään hilpaseen jo tonne Valtavaaralle. Ei ole koskaan aikaisemmin siellä käyty. Niin nyt kun tuo sade lakkas ja ollaan tässä näin, niin hiljasta on täällä. Ei ole montaa autoa. Tosta lähtee reitti tuosta. Reitti on helppokulkuinen. Alkumatka lähtee tälleen kevyessä hölkässä, kunnes sitten varsinainen nousu tuolla myöhemmin vasta alkaa. Pituutta tällä reitillä on pikkasen vajaa 6 kilometriä ja nousua on noin 250 metriä. Tuolla näkyy meidän kohde. Hienolla paikalla tässä tää taukopaikka. Wow! Tuolla näkyy jo rukaa hienosti taustalla. Tästä jatkuu vielä näitä kiviportaita. Taidetaankin tulla itse asiassa perille. Ollaan perillä. Mika voitti sen kisan. Hienot maisemat. Katsotaan tonne sisälle. Jaa. Täällä voidaan vähän aikaa lämmitellä. Jes, perillä täällä mökissä. Aika kova tuuli tossa, niin tässä ihan hyvä vähän aikaa olla ja sitten hilpastaan takas. 2 naista tuli tuolla vastaan, hekin ihmetteli, kun täällä ei ole ketään. Tuossa äsken tuli joku vielä, mutta hiljasta täällä on kyllä hieno paikka. Mä kohta katsoa tarkemmin noita maisemia hetken aikaa tässä tuulen suojassa. Maisemat olivat kyllä todella upeat joka suuntaan. Saattaisi ehkä olla vielä upeammat, jos ei olisi näin sateinen tai pilvinen ilma, mutta oli kyllä joka tapauksessa ihan huikeata käydä täällä. Tässä on tämmöinen kota, ihan tässä lyhyen matkan päässä tuolta ylhäältä. Hieno. Pitääkö sinne kurkata sisälle? No.
Oli kyllä ihan superhyvä reitti ja hyvä aloitus tähän päivään. Siellä taidettiin juuri herätä. Olenko oikeassa? Olenko oikeassa? Kuulosti vähän siltä. Joo. Hyvä. Tässä sateinen ruka jää taakse. Sen verran pysähdyttiin, että käytiin syömässä ja mentiin tänne pizzeria Rukaan, missä ollaan aikaisemminkin käyty. Täällä on kyllä todella hyvät pizzat. Tästä sitten matka jatkuu kohti Suomutunturia. Jos ajelet täällä päin, niin tässä lähellä on 2 hienoa kansallispuistoa, joissa kannattaa käydä. Toinen on Oulangan kansallispuisto ja täällä on tämä varmastikin yksi Suomen suosituimmista reiteistä eli Pieni Karhunkierros. Tämä on todella upea reitti riippusiltoineen ja koskineen. Myös tämä Riisitunturin kansallispuisto on todella upea. Reitit ovat helppokulkuisia, nousua on melko vähän ja maisemat todella hienot. Tässä ollaan aiemmalla reissulla Ikkunalammella 7 aamulla aamukahvilla. Riisitunturi on todella upea myös talvella. Täällä on hienot tykkylumipuumaisemat. Emme kyllä täältäkään päästä. Eiköhän lähdetä takaisin. Seuraavassa jaksossa vuokrataan Suomulta mökki ja jatketaan matkaa Rovaniemelle ja yövytään napapiirillä. Moikka!